irrotetaan taas tuo Primeran joustintuki ja oikean puolen joustintukea tuossa jo kyseltiinkin, vaikka en ollut vielä kaupannut sitä, mutta irrotetaan myös tääkin nyt tässä. Ja irrotusjärjestys on silleen parasta tehdä, että nämä tarvii ottaa pois. Nämä kaikki 17 millin avaimet vaatii ja sitten täältä ylhäältä kannattaa ottaa nämä takimaiset pois. Tätä ei vielä löysätä. Sen kun avaimella on vähän löysää noita takimaisia, sitten ne lähtee sormin kiertämällä pois. Tää on toisit viimeisenä. Nämä on vähän tiukassa, että jos avaimen saa hyvin, niin ei pitäisi nuljua. Noin. Hetkinen, tää on mulla ollut irtikin. On vissi. Kuparirasvaa on siellä ainakin. Joo. No. Sitten pitäis mulla ottaa se siitä pois. Tässä oli pienet haasteet kanssa. Noin. Sitten vielä toi. Jaha. No, ei riitä jalka, enkä jaksa venyttääkään. Mutta me irrotaan sen ylä. Ylimmäisen pultin tuosta, tai mutteriin. Ja täällä 16 milliä avain täälläkin. Noin. Pistetään mutteri takaisin.
se lähti sillä tavalla. Ja että jos joku tarvii vaihtaa ja ei mikään kovin paha ole kyllä. Sitten mitäs mun pitikään sanoa? Niin, tää menee kans nyt sitten myyntiin, että näissä oli noin iskaritestien mukaan viimeisen päälle, tai nyt voisi sanoa, että ihan viimeisen päälle, mutta ei mitään moitittavaa, että on tasaiset ja kumpikin puoli. Niin. Mä voisin tuosta oikeastaan näyttää sitä otettakin. Tuossa nyt näkyy tuo iskaritesti, niin on kyllä ihan hyvät käytetyksi. Näkyykö tuo? Mä en ole ihan varma.